On jouluaattoaamu 2016. Laatikot ovat jo valmiina uunissa. Ja tontut ovat heränneet jo ennen kukon laulua ja valmistautuneet kuusivarkaisiin. Missähän tontut ovat? Onpas täällä hiljaista. Mitä joulupuuroa? Nukutaanko täällä vielä? Ylös! Varkaisiin! Missä se tonttu Torvelo sitten on? Mitä himmeliä täällä tapahtuu? Ylös! Äkkiä töihin! Ja nopeasti! Vaatteet päälle! Noniin, ja ensimmäisenä sitten reippaasti housut jalkaa. Noniin, selvä. Ja sitten seuraavaksi laitetaan takit päälle. Seuraavaksi takit päälle. Nyt! Hyvä. Noniin, ja sitten täytyy laittaa vielä loput varusteet päälle. Noniin, alkaa olla valmista. Tarkistetaan varusteet. Saha. Check. Ei, kun oikee saha. Check. Seikkailumieltä. Check. Check. Joulumieltä. Check. Siistii. Lähdetään metsään. Tontut ovat äärimmäisen taitavia piiloutujia. Ne pystyvät naamioitumaan siten, että heitä ei näe normaali-ihmisten maailmassa. Oho. Tosi taitavasti ne pystyvät liikkumaan kenenkään huomaamatta ihmisten ilmoilla. Kukaan ei näe, missä tontut liikkuvat. Kun tontut tulevat aukealle, tielle, ne pystyvät liikkumaan huomiota herättämättömästi, aivan kuin kuka tahansa lapsi. Kukaan ei arvaa, että kyseessä on tonttuja. Mutta kun he pääsevät metsään, he häviävät. Tonttuja tuskin havaitsee, kun ne liikkuvat metsässä. Mitä himmeliä? Mitä täällä tapahtuu? Tontut liikkuvat todella näppärästi. Puulta puulle. Taitavasti tontut liikkuvat kenenkään huomaamatta. Tontut kulkevat sopuisasti metsässä ja etsivät varastettavaa joulukuusta. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Hei! Nyt loppuu tappelu! Meillä on tehtävä kesken. Anteeksi. Uutteraiset tontut etsivät kuusta pitkin aarniometsiä. Ja tontuthan eivät taukoja pidä. Ne eivät tarvitse lepotaukoa, vaan ovat erittäin ahkeria. Mitäs tuolla nyt tapahtuu? Tuli nälkä. Tuli nälkä. Mitä? Pyfäri. No, menkööt yksi sitten. Sanoin, että tontulla ei ole nälkä koskaan. Syöhän nää äkkiä ja jatketaan matkaa. Joo. Nyt taisi löytyä hieno kuusi. Ei. Selvä, jatketaan etsimistä. Kyllä. Nyt taisi löytyä. Ei. No, jatketaan etsimistä. Kyllä. Vaikka tontut ovat keskellä aarniometsää, metsässä ei löydy yhtä ainutta kuusta. Tämä. Ei ainuttakaan. Ja tontut eivät huomaa yhtään mitään. Kumma homma. Mitään vinkkejä yhdestäkään kuusesta metsässä ei ole. Uskomatonta. Pelkkiä
koivuja ja mäntyjä täynnä. Se on pikkuhiljaa jo uskottava, että metsässä ei ole yhtään ainutta kuusta. Tämä. Ei. Ja pikkutontutkaan eivät anna mitään pientäkään vinkkiä isotontulle. Täytyykö meidän hyväksyä tappiomme? Pettymyksistä huolimatta tontut saapuvat iloisena metsästä. Vaikka tehtävä oli epäonnistunut, tontut olivat iloisia. Vaikka tehtävä epäonnistui, tontut saapuvat iloisena päämajaan. Kaikki me yritettiin ja ilo säilyi. Olimme metsässä 5 tuntia ja ainut mikä me löydettiin oli tämä naapurimummun ikkunan laudalta. Mites meni tontut niin kuin omasta mielestä? Oho, mutta katsokaas tuonne. Katsokaapa sinne. Äititonttu on käynyt kuule meille löytämässä kuusen. Tehtävä on onnistunut. Ylä 5. Mitä siis? Tyylistä 5. No niin. Tehtävä on onnistunut. Tulkaapas tänne. Hyvää Joulua kaikille.